Tällä viikolla parlamentissa on jälleen kerran puhuttu vapaan liikkuvuuden periaatteesta. Suomi ja muut Pohjoismaat ovat olleet tässä edelläkävijöinä. Pohjoismaiden välillä on kuljettu ilman passia jo 50-luvulta lähtien, eli useamman sukupolven ajan. EU-kansalaiset arvostavat vapaata liikkuvuutta, sillä tuoreen eurobarometrin mukaan 62% eurooppalaisista pitävät vapaata liikkuvuutta Euroopan yhdentymisen parhaimpana saavutuksena. Strasbourgissa äänestettiin myös yhteisistä säännöistä koskien turvapaikkahakemusten käsittelyä ja käsittelyaikoja. Yhteiseurooppalaiset säädökset astuvat voimaan vuoteen 2016 mennessä. Euroedustajat vahvistivat tällä viikolla myös EU-parlamentin jäsenten paikkajaon ensi vaalikaudelle. 12 jäsenmaata tulee kukin menettämään yhden paikan, Suomi ei ole näissä mukana. Parlamentti äänesti myös Euroopan kuluttajapolitiikan uusia tavoitteita koskevasta mietinnöstä. Olen tyytyväinen siitä, että mietinnössä nostettiin esiin markkinoiden epävakauden, lisääntyvän työttömyyden ja hintojen nousun aiheuttamat ongelmat. Unionia ei rakenneta vain tavallisille keskituloisille eurooppalaisille, vaan myös haavoittuvassa asemassa oleville. Parlamenttia puhutti jälleen kerran myös naisten asema eikä suotta. Vaikka oikeus ja työskennellä toisessa jäsenmaassa kuuluu EU:n perusvapauksiin, silti etenkin naisten liikkuvuus on vielä vähäistä. Yhtenä syynä naisten vähäiseen liikkuvuuteen on työ- ja perhe-elämän yhteensovittamiseen liittyvät vaikeudet. Eurooppalaiset naiset ovat tällä hetkellä koulutetumpia kuin koskaan aiemmin historiassa. Naiset ovatkin valtava potentiaali Euroopan kilpailukyvylle ja hyvinvoinnille. Euroedustajat kritisoivat myös kiivain sanoin Yhdysvaltain suorittamaa verkkourkintaa. EU:n ja Yhdysvaltojen välinen turvallisuusyhteistyö on tärkeää, mutta sen varjolla ei tule vaarantaa EU-kansalaisten perusoikeuksia, yksityisyyden suojaan ja tietosuojaan. Niin muualla Euroopassa kuin Suomessakin on esitetty, että uudet komissaarit valittaisi ensi keväänä uusien meppien joukosta ja että komission puheenjohtajaehdokkaat tuotaisi myös avoimesti esiin. Ehdotukset ovat varmasti hyvää tarkoittavia, mutta valitettavasti eivät ongelmattomia. Ainakaan vielä ei ole olemassa Euroopassa yhteistä kansaa, joka saattaisi tuntea ja tunnistaa jostain muusta maasta kotoisin olevan ehdokkaan. Kotisivuillani ja blogeissani on tästä asiasta enemmän asiaa. EU:n väitettyä demokratiavajetta ei parannetakaan kosmeettisin keinoin. Se tarvitsee ytimeen käyviä tarkennuksia ja asennemuutosta ennen kaikkea jokaiselta jäsenmaalta. Äänestysvilkkaus ensi kevään EU-vaaleissa ratkaiseekin siis paljon. Mitro Repo tällä kertaa ei Strasbourgista, vaan Kirkkonummen Nuuksiosta.